Tervepä terve. Tää vähän tuolla repsotti. Mä ajattelin ottaa tämän parempaan talteen. Eihän sulla ole mitään sitä vastaa, että mä laitan sinne tilalle oman julisteen. No ei. Missä? No. Mä halusin vaan esitellä sulle mun puolueeni vaaliohjelma. Mulla pitäisi olla vielä jokunen... Mä en ota raiskaajalta mitään vastaan. No se voisi olla ihan hyvä ratkaisu. Tässä 30 €. No tämmöisissä lehdissä nyt lukee kaikenlaista potaskaa. Sunhan se pitäisi tietää. Mulla ei ole mitään tekemistä tämän kanssa. Tyttö, nyt hiljaa. Et se mun naisystävää valehtelijaksi. Sun naisystäväsi? Mahtaako sulle nimi Osteri Ossi. tuttu? Kyllähän mä Osteri. muistan. Kohta sä muistat mutkin. Mun nimi on Ismo Laitela. Koitas nyt käydä päälle, Kristo. Nyt sulla on vastassa raavas mies eikä mikään avuton nainen.